Nykyisten tutkimusten mukaan kahvia ei enää riitä kaikille vuonna 2080. Ja siksi me ollaankin tehty Paulikilla tuote Blend 2080, mikä on kahvi ilman kahvia. Tällä me voidaan herätellä ihmisiä vähän sillä ajatuksella, että millaista heidän tulevaisuus ilman kahvia olisi. Millainen sun arki olisi ilman kahvia? Ei tiedä, että mihin lähtisi, aina menee kahvi. Se olisi tosi tylsää ja väsynyttä ja viileää. Aamut olisi paljon kankeampia. Huonosti nukutun yön jälkeen se kahvi on aika tärkeä, se on semmoinen oma juttu. Olisi aika outoa, ei voisi enää mennä kahville kavereiden kanssa. Varmaan olisi aika vaikea selvitä ainakin. Nyt kun kirjoitan kandia yliopistolle, niin elämä ilman kahvia olisi aika vaikka kuvitella. Mulla on tässä nyt kahvitonta kahvia. Okei. Okay. Ei tuoksu kahvilta. Kyllä tää on aika erikoisen makusta. Ei oo ihan yhtä paksua kuin kahvi. Kyllä tää muistuttaa, mutta tää on musta ja märkää. Maistuu siltä, että jotain puuttuu. Ei sitä tuosta kahvit jotenkin jotain potkaisuu. Ei tää niitä aamuja pelastaisi. Mut kyllä niinku kahvi on kahvi. Tää Blend 2080 on kyllä aika herättelevä kokemus. Ja mä toivon, että meidän ei tarvi enää ikinä valmistaa tämän kaltaista tuotetta.